Tää on Elevated Films Podcast ja me ollaan täällä meidän Tampereen studiolla. Ja tänään me haluttais jutella siitä, että miksi meidän studio on just se paikka, johon sä haluat tulla. Mä oon Touko ja tässä on Lauri. Hei Lauri, mikä on meidän studiossa paras juttu? Meidän studion paras juttu, no ehdottomasti tää monipuolisuus, mikä tässä on. Eli täällä on monenmoista taustaa, värivaloa, saadaan brändin mukainen valotus. Kaikki kuvausvalot, hyvä laatu, hyvä äänenlaatu. Me tehdään priimaa. Tää on siis tosi rento, mutta samalla ammattilainen. Kyllä, just näin. Ja sitten ehkä se kans, että täällä on 2 tekniikkoa auttamassa sitten, ehkä ohjaamassa, jos tarvitte jonkinnäköistä ohjausta podcastin tai live-striimauksen aikana, niin ollaan siinä sitten jeesimässä. Joo, toi on totta. Me tykkään siitä, että meillä on täällä kaikki valmiina. Kamerat, äänet, äänieristys, valot, kaikki. Asiakas voi vaan tulla paikalle ja me hoidetaan loput. Esimerkiksi jos sä haluat järjestää seminaarin, niin meillä on sitäkin varten kaikki kalusto valmiina. Ja tää itse Tampereen studio, niin hyvien kulkuyhteyksien päässä pääsee helposti. Ja niin, jos sä haluat nähdä oman projektisi tässä studiossa, niin käy meidän nettisivulla ja varaa itselle studioaika. Varaa meiltä studio elevatedfilms.fi. Kiitos, että katsoit ja nähdään ensi kerralla.